varmaan kiekkoa Petteri Virtanen maalilla. Granlund kiepsauttaa siitä Kivistön mailan Ilmojen teille. Nyt tulee Virtanen röyhkeästi maalille ja Granlund ampuu 1-0 IFK:lle. Kolmas peräkkäinen ottelu maali Mikael Granlundille. Onnistunut puolustamaan erinomaisesti aiemmissa otteluissa. Nyt tulee Pulkkinen laidalta, vastassa on Söderholm. Loistava jättö Kerälä. Kerälä edelleen maalittaa. Rismanilta tärkeä torjunta. Ja jos Antti Kerälästä puhuttiin valliin, ja siitä kiekko Dennerille. Denner liukuu, päätyy aivan vapaana maalin edustalla. Jani Rita, kiekko on edelleen pelattavissa. Ja näin Kousa saa kiekon lopulta lapaansa ja tinttaa sen ränniin. Nyt pääsee Denner ampumaan. Irtokiekko on menossa hyvällä höyryllä Hentunen, mutta Hentunen pääsee kiinni. Nyt tulee Ben Hills ja Hillsiltä syöttö Hentuselle. Hentunen saa leipoa aikansa ja sitten Hentunen ampuu. Ja ampuu kovaa ja Kousa eteenpäin. Granlund vapaana. Vasemmalta etenee Ville Peltonen, maali on hetken tyhjää. Lasak näkee kyllä sen, että hän torjuu kiekon suoraan keskelle. Aavistuksen on Petrel tilanteessa myöhässä. Granlund loistava syöttö maalille, jossa Haataja yrittää lyödä numeroksi 2-0. Kyllä Söderholm. Söderholmilta pikkusiirto Granlundille. Granlundin ajaa Hentunen kiinni. Nyt pääsee Haataja ampumaan! Ja IFK johtaa 2-0! Virtasen purku ei kuitenkaan onnistu. Lahti liukuu paikalle ja tämä purku ei onnistu. Lahti jättää Kerälää ja Risman ei tiedä missä kiekko on. Se on hänen selkänsä takana ja sinne lähtevät vääntämään Pulkkinen. Ja välittömästi on IFK-puolella alkaa tulla Juuso Riksmanin maalille. Töykkälä, Kerälä ovat vastakkain tässä aloituksessa. Lahti ottaa kiekon ja Pulkkinen seuraa tilanteen. Pulkkisen syöttöön ja maali. Maalitekijänä tietysti Janne Lahti loistavan syötön tarjoilee. Teemu Pulkkinen, peli on 2-1. Kyllä jokerit tuli nyt kreivin aikaa. Heillä oli muutama hyvä vaihto tuossa alla ja nyt se kruunantui tähän. Menettää Eronen kiekko Lennart Petrellille. Petrellin laukauksella Lasak torjuu eteensä. Kiekko tulee kuhdalle. Kuhta yrittää suoraan ratkaisua. Petrell painamassa kiekkoa sisään. Ja kiekko on maalissa. Mutta hyväksytäänkö tätä maalia? Se on taas toinen asia. Siellä on Japa Levonen välittömästi paikalla. Hän näyttää, että luuri korra. Se näkyy selvästi, että se on häkissä. Syöttäjänä siinä osumassa ja kummassakin puolivälierässä pelitilanne on tällä hetkellä. Nyt se on täällä 3-1, kun Kimmo Kulta haukkana perään ja hän lyö paluukiekon koppaan. 3-1 numerot, kun 7.53 on tätä erää jäljellä. Kukkinen ottaa irtokiekon Lahti. Lahti vastaan kankaan perään, Peltonen pelaa viereensä. Nyt tulee Järventien jäällä ja on irti. Loistava syöttö Vallinilta, Lasak torjuu. Ja rangaistus on tästä tulossa, Järventien torpataan saman tien tilanteessa. Täysin vapaana, Benis on vastassa. Kousa tällä ja laukaus on huono. Kiekko tulee kuitenkin Haatajalle. Lasak pitkin pituutta ja kiekko on lopulta maalissa. Siinä runnoo maalin edessä Jerry Ahtola. Ja IFK johtaa 4 tällä hetkellä, kun joukkue on 3 maalia IFK:ta perässä. Jokereiden ylivoima kuitenkin päällä. Nyt tulee Eronen junttaa. Kova laaki, se menee ohi maalin. Eronen saa kiekon kuitenkin uudelleen. Ja siitä maalin eteen löysä kiekko ja se menee lopulta Riksmanille. Se tulee nyt 6-5 vastaan. Heinolla kiekko. Väänänen Eroselle ja Eronen junttaa sinne maalin edustalle, jossa Juuso Riksman pitkin pituttaan rähmällään maaten. Pulkkinen ampuu maalin edessä, Ben Eves ohjaa yli maalin. Ja näin purku tulee ja se menee lopulta maaliin! Tämä on lopullinen niitti, 5-1. Vielä Pulkkiselle vetopaikka, muutama sekunti jäljellä. Ja Jokerit hakee vielä yhtä osumaa. Kivistö ampuu taivaan tuuliin. Ja tämä taistelu, loistava ottelusarja päättyy. Kotijoukkueen suureen riemuun ja Jokereiden valtavaan tuskaan. 5-1 menee väliin. Aivan loistava ottelusarja näiden hienojen joukkueiden välillä. Ja